Okei, ja takaisin täällä. Mulla kävi semmonen pieni hama, että ei toi Frapsi sitten nauhoittanut mun ääniä perkele, joten joudutaan tekemään sitten Xen kanssa sillä tavalla, että X uppii omalle kanavalleen no ensimmäiset 2 tuntia ja sitten mä upin omalle kalavalle, niin sitten ihmeen seuraavat 2 tuntia about. Ainakin näin tähän asti. Mm, näin tehdään. Joten vähän nyt meni vituiksi tää homma, mutta... Se oli semmonen 1000 tilaajan spesiaali. Jep. Niin... No, tää kyllä siinä mielessä... No ei se ole spesiaali siinä mielessä, että ei ollut mitenkään ihmeellistä, että nää mun hommat kusaa. Niin, no ei sen yllättävää ollut, että... No ei tullut ihan puskista. Tää kasvun mokaat ne. Jep. Ei oo mikään ihmeellinen juttu. Mitä me nyt tehtäis tässä? Hetkonen, onks meillä safkaa tuolla lossissa? Mä laitoin sinne, onks sulla yhtään sapuskaa? Ei. Mä heitän sinne tolleen noin. Ota vielä yksi siitä. Joo. Eiks sulla ole nyt 5? Jep. Joo, mulla on kanssa nyt 5. Mä voisin mutustella saman tien kieleeni tuolla. Vielä toinen. Ohjelmistakin puhaa. Nyt itse asiassa mä voin tehdä niin, että mä nappaan tuolta rautaa ihan vitusti ja... Joo. Sitten Mä voin... Tuohan täällä hämähäkki. Laitetaan se... tonne nyt. Spidey. Come here. Die! mä teen... Sä nyt voit kiljua siellä nyt. Mä tapoin hämähäkki. Joo. Mä meen. Joo. Mä teen meille tavaraa täältä nyt. Mikä tää biisi? Niin, tää on toi... Niin. Japi kuton. Ja, ei. Joo. Noniin, meillä on rautaa ihan perkeleesti. Armoreet vois kyllä jossakin kohtaa vähän... Joo, mä just tässä näin mietin, että voisikohan se meidän seuraava... Se vois olla seuraava siirto. Joo. Jos nostaa jalkaa, joo. Joo, otetaan tosta noin ja noin myös. Mulla on täs... Mä voin tehdä täällä jos sä vaikka... Meiks mä silppoon johonkin? Vaikka silpoi jotain ja... mä teen tässä näin meille... Ok. Varusteet. Mietin, että tää on hirveesti kyrkkärä. Eläimi. Tässä on hirveesti elukoita, kun mä oon vittu kaikki tappanut. Joo. No niin, siitä lähtee possu. No niin, mitä vittu? Siitä ei jääny mitään. Okei. Okay. Tää peli kusetta. Vittu. Onkaan täältä tullu vähän lisää taas. Otetaan tuolta kanssa. Noin. Ei uskalla hirveän pitkälle lähteä, että mä eksyn. Joo. Täällä on vettusia. Mä sain vahingossa viesti. Vittu. Ei, kun tää on sähköposti siis. Liittymäpisteet. Ei vittu, mä teen nyt 3. housut vahingossa. No, ei se haittaa. Talteen sit lisää niitä. Siis eiks noin armorikki voi mennä paskaksi? Joo. Nyt meillä on sitten... No, ainakin yhdet ylimääräiset. Joo, meillä on nyt 2 legginsit. Ui. Joo. Legit on parhaat. Mun piti noita... niinku... Mitä noin? Noin niinku... Ns. Paidat tehdä. Mä kerään meidän kämpille kukkia. Joo. No pitää sekin nyt vähän meininkiä olla. Mikäs kuoppa toi on? Tehdään niin, että vedetään täältä nytten niinku... Tehdään itelle noin kaikki armorit ja sun muut kuntoon ja... Jos me lähettäis exploraan tätä... Niinku... Yläpuolta. Et jätetään tää nyt omaan arvoonsa tää. Voidaan tehdä niin, että merkataan tää, että jos me joskus halutaan palata tänne. Mä vähän virittelen näitä kukkia tänne, että... Joo. Ainakin täältä yhdeltä suunnalta nyt näkee, että missä mä huudit on. Joo. Tuo on aika satana kukkaa kukan perään. Hehe. Joo. Tiedät mitä kukka. Oikeesti. Missä sä oot? Nostetaan. Joo. Hei, no niin. Missä sä oot? Missä sä oot? Mä oon kotona. Mä oon täällä... Joo, mun piti sinne tulla. Tässä. Noniin. Tässä. Täällä oikeelle, taakse. Siinä. Niin. Okei. Tossa ja tossa. Stangot. Ja sitten vaan tohon. Joo. Tohon. Tiedät, minne laitetaan.
Totta kai, ammattimies. Missä mun, tossa on mun pöksyt? Nyt mä näytän vittu Iron Maniltä. Niin. sulla on noin silmälasit vielä päässä tossa. Ihan vitu helven näköinen. Älä. Vitun androidi. Niin. Robotti. Ja niin joo, venas. Venä vielä. Tossa on tota vielä sulle kaksi Iron Pikaksea. Jei. Nyt jei, pääsemme jei silppomaan. Joo. Älä tota kattoo. Tehdään niin, että venat otetaan täältä kaikki mukaan nää sitten. Että tota mikä kaikki? Kaikki tavarat, että venataan itse asiassa tehdään niin, että no sulla tulee tota vitun ironia tuolta. Joo. Tuosta tulee hyvää kyytiä. Joo, se tulee kyllä ihan. Mä otan noi. Mä jätän yhden kanasuikaleen tonne, kun sitä nyt ei kerkeä rillaa millään tavalla. Joo. Tota, en mä mieti, että niinku itse asiassa voitais tehdä niin, että paljon, onks sulla paljon tilaa inventorissa? Oonhan mulla. Joo, tota, että kato, otetaan tuolta noi, otetaan iron oretkin kaikki pois. Ja noi. Ja tota, itse asiassa tehtäis niin, että napataan nää chestit. Tehdään venas. Oota, mä näytän yhden hauskan jutun. Joo. Oh! Come on! Kaikki tavarat täältä ja tota, otetaan nää kaikki mukaan, nää lokkiloutat. Ja lokkiloutat ja miksi tota tää hajoo? Ah niin joo, mä hakkaan sitä miakalla johtuksessa. Kumma juttu. Siis puhutaanko me niinku hemmeli? Nyt mulla on ihan täysi inventori. Mulla on vielä satana puolet about. Mulla ei yhtäkään paikkaa vapaana. Mut tota sä oot aina varattu. Tota, niin. Tossa on meidän entinen koti ja tuo lehmä puussa, vittu. Missä? Tuolla. Niin onkin. Mut siinä on meidän komea no kämppä. Ensimmäinen koti ja tota, nyt tota, mihin suuntaan me lähdetään? Pitäisikö lähteä tonne, missä on niinku avaraa vai vai pitäisikö mennä pöpelikköön? Vedetäänkö metsän läpi? Mikäs tuolla on? Tuollakin on joku tommonen kolo. Ja siinä on tommonen pikku lammikko. Ei, me ollaan liian lähellä nykyisiä mestoja. Niin, mut siis, joo, mut mä vaan katsoin, että siinä oli vaan tommonen pieni lammikko. Että nyt siis tehdään niin, katsotaan tästä näin niinku lähdetäänkö tonne niinku vedetään tuota metsän reunaa pitkin. Joo, johonkin. No mä painelen säältä, niin mä tuun perässä. Joo. Mä sprinttaan vitusti. Oo! Aa! Kauheeta kyyti. Hei. Tota, me voitais tota noita lampaita vähän metsästä. Että tota saatais about 6 palaa tota. Hei, kato, tässä on kurpits. Pumpkin. Sä voit ottaa se. Niin, no kun ei mulla tilaakaan. Tota. Mikä tuo menee tuo vedessä? Ei kun ne on nyt mustekaloja. Joo, mustekaloja. Vähän niitä on paljon. Ainakin 3. Mä näen tässä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jaa, joo. No 8. Niin. Pohjassa menee 5. Okei. Okay. Ei siinä pitää uskalla mennä. Hei, ota tosta noita ruokoja. Mitäs niillä tehdään? Niitä kasvatetaan niitä. Me tehdään. Ja sitten ota tosta, tossa on myös siemeniä, kun rikkoo näitä. Niin saa noita siemeniä. Niin tota kato, tää on tommonen tolppa. Tolppa tuo vedessä. Oo. Oh. Tota. Aurinko laskee, mut onneksi meillä nyt on varusteita ja välineitä. Meillä on, niin, nyt on kunnon varusteita kunnossa. Et ei tarvi killutella sen puolen. No. Kerrankin ollaan pimeällä saatana niinku maan pinnalla, eikä tuo satana luolassa. Joo. Tossa on tommonen joku iso vuori. Kunnon. Tai ei toi vuori oo, kun se on tommonen multakasa, mutta tollainen kumpare. Kana! Niin. Täällä on höyheniä, jos tuut kerään. Mitäs noilla höyhenillä sitten tekee? Tota, jos me aiotaan tehdä noita nuolia joskus. Ai kun niin joo, aivan. Täällä on ihan vitusti sieniä. Plop, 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 plop. Missä joo sä tähän siinä? Tuolla lisää. Saadaan tehty sienisoppa. Saadaan, no. Saatana! Saadaan! Sienisoppa! Ei. Täällä on possuja ihan vitusti. Possuja ihan vitusti. Lahdataan kaikki. Vittu pätkäs perkele.
Tippu freimit hetkeksi, no niin. Paljon lihoa. Saadaan saatana. Possupaistia. Mä en tosiaan pysty keräämään noita possujen lihoja, kun... Joo, Victori täynnä, niin jos sä... Missä vitussa niitä nyt sitten on? Vittu, ihan kaikkialla. Mä en nyt vaan lahtaa niitä ihan perkeleesti täällä. No mieluummin mä juoksen sun perässä perkele, niin sitten... Täällä näin. Mitä nää vihreät pallot on tässä maassa? Experience. Okei. Tässä on possun lihaa. Missä? No... Mä otin tossa... ne. Joo, sä otit ne, mutta täällä vissiin oli lisää. En mä tiedä, ne ehti kadot. Täällä on kans noita sieniä vitusti. Hyi! Zombi. Birdy doll. Noni. Oi. Toine. Joo. Noni. Paskaks vaan. Älä. Kolmas. Vittu. Neljäs. Anna mennä vaan. Ei niillä sauma. Yes. Ei mitään saumaa. Kyllä. Tähän stana mettä. Tuolla on tätä lammas. Brrrr. Tarvitaan tota villaa. Se näyttää naamasta tähän apinalta. Niin. Vähän joo. Tota... Vittu. Niin tota, voitais noita lampaita vähän jahdata. Mitäköhän niitä tehtiin, kun tossa on semmosia, että pystyy tekemään niitä ihme... Mitä ne on? Ihme lampaan keritsin vehkeet, millä pystyy saa enemmän villaa. Mikähän sen nimi oli? Eikä tapa. Siis semmonen kerimäkone. Joo, mutta mikä se niinku oikee nimi oli? No mä en tiedä. Siis sehän oli siinä lastenpiirto, siinä prinsessa ruusassa, kun sehän joutui koskemaan, tai kun se koski siihen. Niin, niin. Mikähän vittu se oli? Niin. Ei vittu, siellä on... Skeletori! Grimmeri, perkele! Yes, kyllä. Nuoli. Joo, tota, mikähän? Me tarvitaan tätä... Hei, zombi, varo! Sieltä tulee... Oi, ei mitään jakoa. Ei ollut mitään jakoa, vittu. Mikähän se saatana... Musta lammas. Onko? Mustaa villaa. Tässä näin. Perkele! Nyt tota... Sit kun meillä on... Hei, sun perässä tulee hämähäkki. Oh, noni. Oi. Sori, vittu, vetäsi sua miakalahkeukkoon. Ei mitään. tässä on mustaa villaa. Joo, noni. Hyppä. Nyt yes. Tota... Tarvitaan villaa sen verran, että tätä voidaan tehdä noi sängyt. Okei. Okay. Sinne kämpille. Varo spideri! Mullakin loppuu inventoritilaa vittu kohta. Joo, itellä tosiaan on se ihan täynnä. Joo. Ja settiä vaan... Tää on possu puussa nyt. Jep. Tuo on lammasta kans. Siellä on creeperi muuten, siellä niiden... Missä? Tuolla. Missä vitussa sä oot? Joku sä ei... Missä sä oot? Tässä missä tää räjähti. Joo, sä oot siinä. Räjähti ihan vieressä, en saanut tapettua. Hei, tää paljasti jonkun luola. Joo. No. Okei. Okay. Ei täällä ollut mitään. Jep, tääkin on dead end. Eiku hetkonen. Hetkonen? Onko? Onko sittenkään? Vittu. Vitut. Kiertää kehää. Fuck it. Mut, joo. No, mä... Jaa. Oho! Helmi! Mitä? Tuu. Kattoo. Oh, köykänen troppi. Ai. Täytyis vaan saada nyt kämppää jostain vittu. Joo. Vois merkata tän silleen, että täällä on valoa ja tulla jossain kohta tsekkailee taas. Jep. Mulla on bugaa jotenkin. Aina kun mä laitan nää omat sohidut, niin näkyy pelkkä liäkki. Enhän vartta ollenkaan. Mitä ihmettä? En mä tiedä. Näkyy pelkkä liäkki vaan. Koita vaikka disconnectaa ja tuu uusiksi. Sillä se toimii kans. Ei toi nyt haittaa vittu. Ei se nyt. Ei se vittuuksella merkitystä. Se on hämis. Spider! Niin. Täällä on toinenkin hämis. Perkele! Spidey. There you are. Come on! Jätkä haastaa vähän riitaa täällä. Mä vähän myllytä. Paskaks vaan. Mä en yhtään oo kattonut paljon meillä on sitä villaa. Kyllä meillä varmaan alkaa olla pikkuhiljaa tarpeeksi. Woolia, täällä on possu. Mulla on kolme vaan. Sulla varmaan on enemmän sitten. Mulla on 10 jo, me oltais tarvittu vaan 6. Ätitään nyt joku luola vaan jostain mihin mennä yökkyriin. Mä vittu pitäis syödä vähän jotain.
Joo, kohta vois. Rupee happi loppu. No tässä on ainakin tämmönen... systeemi. Mennään se. Täällä on supotettu aika hyvät mestat. Ei tää... Pakko popsia kyllä vähän lihila. Lihila. Jep. Ja käsi kutis. Jep. Hei, mikäs mestat tää? Hei, täällähän on Oho, täällä on luola. Joo, mä kattelin, että siellä on. Siika taas vähän. Tää on tälleen aika pinnalla vielä. Jep. Mene alaspäin, täällä on vettusia ja... Täällä on tämmönen joku pieni dead-endi. Ja sitten nyt kun mä heitän näitä mun keppejä, niin ne ei valase vittu ollenkaan. No sun kepit toimii kyllä hyvin. Ja nyt kannattaa varmaan tehdä se, että sä disconnectaat ja tuut takas. Joo, vois varmaan kokeilla. Joo. Pidän nauhoituksen tulilla kumminkin. Joo, sun pitää sit sensuroida se IP. Aivan. Hoppa. No ei, mä vedin Heikkille. Mut en mä enää vieläkään, mä enää pelkän liäkin edelleen. Mitähän vittua? Zombi! Tää pätkii jostain syystä ihan vitusti. Mulla on frameit vittu. Haloo peli. Mitä he ihmettä? Lakaa ihan vitusti. Mä en tii. No nyt se taas palautu. Ja nyt mä näen kun ääriviivat tästä saatanan neljöstä. Mitähän helvettiä? Mitä vittua? Mä näen kun ääriviivat näistä. Okei. Okei. Ja toikaan ei valase yhtään. Pitäisikö mun sammuttaa peliä ja lyödä takaisin tulille? Joo, ehkä. Jep, mä sammutan. Varmaan pistetään molemmat tähän poikki. Joo, pistetään tähän poikki. Katsotaan kohta. Se on mop. Mop. Nyt. No niin. No niin. Ei tarvinnut taas sammuttaa peliä vittu kun Vena. Joo, heti kun sammutti Frapsin, niin hyvin toimi. En tiedä mikä ihme. Vitun Frapsi. Zombi, zombi. Joo. Puhelinta vaan, sieltä tulee toinen. Joo. Vittu puuko keuhkoon vittu. Vittu. Oi vittu neljäs. Ja oli vähän pimeästä yllätti. Juu. Josta... Creeperi hukku. Tossa oli äsken hukku creeperi. Ja sä tiput sinne. Ei mä lähin tänne ihan mene. Joo, mä luulen että sä vittu hyppäsit ohi. Se olisikin ollut hyvä. Vittu kun tää vedessä liikkuminen on näin tönkköä. Täällä kastuu just varpaat tällä äijällä. Tää on ihan pulassa, että mitäs vittu. Niin. Enä! Tollain noin vaan vittu. Vois kiivetä ylös. Tästä näin ja Se on jäätävä näin. Onks tää toinen? Täällä on toinen puoli vielä. Vittu mä kohdallaan täältä vettä pitkin perkele, vittu mua ei kiinnosta. Ja sama. Mitä ihmettä? Oho, täällä on joku vähän pidempi luola. Onks se niinku ku... crack luola? Joo. Kömmi! Vittu ylös. Noni, pääsit säkin. Jep. Menny hoitoon, saatana. Joo. Pitäis vaan nyt joku mesta löytää, mihin saatais kankuset ja... penki perkele, niin... Tästä nyt vielä ottaa rautaa muodon vuoksi mukaan. Mä tutkin nää huudit, että mä voin sanoa sulle... Ei, miksi mä kerään tätä rautaa? Meillähän on sitä ihan perkeleesti. Vittu, kun tää on paska pätkii välillä. Mihin sä menit? Sä lähit jo pihalle tän luolasta. Joo, tässä näin. Mistäkään me nyt ollaan? Ei varmaan kyllä muuten löydetä enää takas sinne vanhoille majoille. No ei. Pitäisköhän katsotaan täältä joku semmonen hyvä vuorityyli. Oiskohan täällä päin? Tuolla näkyy jotain. Ja jos lähdetään suuntumaan tänne päin. Medusat ei varmaan hyökkää kimppu. Ei, ne on mukavia. Possukki on uimassa. Piki, piki, piki. Tässä pystyy tekemään noita satuloita ja laittaa niitä possuille. Pystyks nää ratsastaa? Joo. Vitu helmi. Ota tosta noin. Joo, saatanan purjo perkele. Ah. Täällä on lisää.
Oho, vähän helmen näköinen. Jep, hei, toi on meidän kämppä. Ei vittu, nyt tää alkoi bugaa mulla tää peli tässä näin. Munkin pitää ehkä... tässä on tämmönen... Näet sitten videolta, mut mä näen maailman läpi. Okei. Okay. Joo, mulla oli sama. Hei, täällä on vittu tuo mun hiiltä. Pitää... Joo, mä näen tästä seinän läpi. Okei. Okay. Tästä näin. No ei kai siinä. Joo. Mä tota varmaan teen nyt kans sen, että mä katkaisen frapsin ja laitan sen heti uudestaan tai jotain. Okei, niin mä sammutan kans tässä näin, niin pistetään takaisin kohta. Joo. Okei. Okay. Noniin, moi. Moi.